Joo, tässä taas. Kun edustajat menee rauhanneuvotteluihin sotatilanteessa, niin odotetaan jossain määrin, että jotain neuvotellaan, ehkä syntyy jotain, ehkä ei. Yleensä kyllä nykyaikana kai odotetaan, että iso osa tulee hengissä takaisin. Mutta nyt taitaa olla sekin vähän riskissä. Tässä oli juttua siitä, miten 3 rauhanneuvotteluun osallistuvaa oli saanut myrkytysoireita. Tässä oli 2 Ukrainan ja 1 Venäjän rauhanneuvottelijalla epäillään ilmenneen myrkytysoireita. Toivottavasti nämä oli vain jotain oireita, jotka voidaan myöhemmin selittää jollain muulla, että eikä se oli vain huono ruoka tai muuta vastaavaa. No, ne oli kuulemma suklaata ja vettä juonut neuvottelua aikana, mutta oliko joku lisännyt siihen jotain? Tietysti Venäjänkin neuvottelija on kai vähän sairastunut tai tullut oireita, josta ainakin kerrotaan. Eli tiedän, mitä tässä on nyt tapahtumassa. Eli tämä on aika karua menoa. Me tiedetään, että Venäjällä myrkytetään niin kuin ihmisiä oikeasti. No, ja ne myrkyttää myös maan ulkopuolella eri ihmisiä sinänsä. Ja nythän on täys sota sinänsä. Että kai myrkytys ja kemialliset aseet tai biologiset, ei ne ole niin kuin nähtävästi poissuljettu ja käytetään jo nyttenkin sinänsä. Mä todellakin toivon, että tämä olisi nyt väärä uutinen sinänsä. No, että tämä on vaan joku erehdys sinänsä. Että tämä myrkytysoire olisi vaan jostain muihin, että tämä on vaan ympäristösyihin, jo niin kuin jotkut sanoo sinänsä. Eli tämä on aika karu uutinen. Toivotaan, että tämä on nyt niin kuin uutisankat, sillä oli jotkut muut ympäristötekijät, ehkä ruoassa oli jotain huonoa, eikä se oli oikeasti vain jotain, että niillä oli tauti, sairauksia ja muita, joka voi tarttua ja sitten tulee huono olo ja niin päin pois. Toivon todellakin, että näin on. Koska, miten sä mietit rauhanneuvotteluihin sinänsä? Ja sanoisin, että tässä vaiheessa, mä en ainakaan uskalta syödä tai juoda mitään. No itse asiassa, eikö se ole silleen, että Putinkin tapaa henkilöitä, siinä on pitkä pöytä välissä ja varmaan hyvä ilmastointi sinänsä, ettei vahingossakaan tartu mitään epämiellyttävää. Ja Putinhan heitti porukkaa pihalle, kuinka ei se pelkää, että joku voi myrkyttää. Kun on paljon myrkkyä käytetty niin kuin järjestelmissä, niin huomaa, että niistä voi käyttää itseäänkin vastaan. Kuka se oli se yksi antiikin hallitsija, joka joutui lopulta, kun se oli hävinnyt sodan ja viholliset tuloi, niin se yritti myrkyttää itsensä, mutta kun se oli itse tehnyt myrkkyä, oli vastustuskykyinen seksi tehnyt itsensä, niin se joutui sotilasta pyytämään tappamaan itsensä. Joo, no, en tiedä, miten tässä käy sinänsä. Mutta jos tämä on oikeasti, että oireet niin kuin on tyypillisesti kemiallisille aseille altistumiseen vastaavia. Ja nyt ei sitten pystytä päättelemään, kuka tämän myrkytyksen aiheutti. Oliko ihan virallisesti, vai onko joku taho, joka vähän niin kuin on tässä sivulla pelaa, antaa varoituksen tai muita vastaavaa? Onko tämä niin kuin jonkinlainen varoitus, joka on vuodettu tai tapahtunut, että niin, joo, rauhanneuvottelijat, niin, teille voi käydä huonosti. Varmaan niin kuin saa kaikki rauhanneuvotteluihin meni, ja no ainakin Ukrainan puolelta, varmaan Venäjänkin puolelta vähän miettimään sinänsä, että mitäs me sanotaan. Niin, Venäjänkin puolella neuvottelen, ai niin, jos mä annan liikaa periksi, mulle käy huonosti. Niin, on oikeasti. Ja onko tämä alkusoittoa, että sitten käytetään vähän biologisia ja kemiallisia aseita? Puhumattakaan ydinaseista. No, ainakin jotain tapahtuu. Toivotaan, että tämä oli vaan tällainen klikkiotsikko, jota näytettiin. Mutta jos ei ole, niin no, pikkuhiljaa hivuttamalla ruvetaankohan näitä käyttämään. En tiedä. Ehkä Ukrainan sota on lyhyt, vai kestääkö tämä sitten vuosi? En tiedä. Toivottavasti päättyisi nopeasti. Mutta nyt ei näytä hyvältä oikein kenellekään. Tässä kaikki. Jatko.